Kaikki kodit eivät ole vain seiniä. Jotkut paikat muuttavat elämän rytmiä. Sen huomaa erityisesti talvella, kun ulkona on hiljaista ja sisällä valo tuntuu kirkkaammalta. Hirvensalon Kaistarniemessä odottaa 99 neliön rivitalokoti 2 tasossa. Alakerta on arjelle ja yhdessäololle. Yläkerta on rauhalle ja levolle. Lattiasta kattoon ulottuvat ikkunat tuovat valon sisään ja tekevät tilasta avaran. Meri on lähellä, luonto ympärillä. Tämä ei ole vain asunto. Tämä on seuraava luku.